Tuusulan ykkösauto on autokaupan ykkönen. Yrityksemme on perustettu vuonna 1991. Me palvelemme asiakkaamme ammattitaitoisesti ja iloisesti. Nykyiset viihtyiset myyntitilamme on rakennettu 2003. Myymme uudet Mazdat ja Seatit vuosien kokemuksella. Kannattaa tutustua myös laadukkaaseen vaihtoautovalikoimaamme. Tarjoamme autoosi turvallisen ja helpon rahoituksen. Rahoituksella voit maksaa autoasi kuukausittain ainoana vakuutena ostamasi auto. Luotettavina yhteistyökumppaneinamme toimivat Suomen tunnetuimmat autorahoitusyhtiöt ja vakuutusyhtiöt. Meiltä saat nopeaa, joustavaa ja luotettavaa palvelua. Tervetuloa palveltavaksi Tuusulan ykkösautoon!